hyökkääjät aloittaa EM-karsintansa kivikovaa Italiaa vastaan. Tavoite on tämän vuoden lopulla olla tämän karsintalohkon J1 ja sen myötä lyödä riveluutio pysyvästi sitten Suomen sanakirja. Verrattiin keskitys putoaa boksiin, mutta Suomi selvittää ja Kimmokkeen kautta epäonninen tilanne. Italia siirtyy nopeasti tässä ottelussa johtoon. Nyt sitten pahin mahdollinen startti. Kenää parikin askel harjoituksen Toivio ei pysy kimpussa ja vaarallisesti takatolpalle. Robin Luudille on tilaa, pukki menee boksiin, keskitys, ai mikä paikka, siinä on se pukin mahdollisuus. Moisken keskelle ja kyllä Moisken käy niittaamassa maajoukkueuran toisessa ottelussa osuman. Italia sai sen haluamansa, voisiko sanoa jopa tutun 2-0 voiton. Kyllä fakta on se, että kolme viimeistä maaottelua, nolla tehtyä maalia ja kolme tappiota. Miten tästä eteenpäin? Kyllä kaikki fokus on omassa tekemisessä. Meillä on tänään iso haaste edessä, mutta myös iso mahdollisuus. Nyt on taas vaaran paikka Radetskille, iso torjunta. Mutta kyllä nyt Suomen pelaajien jalat tuntuneet hieman jääneen lentokoneeseen Udinen välille. Raalun pukki on vapaana ja pukki saakin pallon. Jättää kantapäällä ovelaasti Robin Luudille. Luud takaisin. Pukki nostaa! Ja Fredrik Jensen! Ja Suomi johtaa tätä ottelua 1-0. Ja Jerevan hiljenee. Robin Luudilla tilaa ja Luud pujettelee. 16 sisällä edelleen Robin Luud! Ja Pyry Soiri! Pyry Soiri! Vie Suomen 2-0 johtoon! Robin Luud herranen aika, mikä alustus! Vietaan jo keskelle ja laukaus, mutta Lukas Radetski torjuu ja torjuu toistamiseen! Radetski ei nolla pelistään Jerevanissa luovu. Suomi voi tuulettaa ja kuten nähdään, tämä oli kova ilta. Teemu Pukkikin on kaikkensa antanut ja voitto. 3 pistettä avaa tässä J-lohkossa Suomen pistetilin. Sen jälkeen Teemu Pukki ja Pukki. Pukki tulee! Teemu Pukki on keskeltä! Pukki! Ja hän jättää nyt sen taas! Vettäkin tulee, taivaskin itkee täällä ja ne ovat ilon kyyneleitä. Sehän vain piristää kesäkuivaa. Ei voi kuvailla, että täys stadikka, tämmönen meininki. Se on hieno olla futari tällä hetkellä Suomessa. Kaikki valmista Rhein Park stadionilla. Luut tulee rynnistä, syöttää! Teemu Pukki laittaa pallon tyhjiin loistavasta Robin Luudin syötöstä Suomi johtoon. Hyvä meininki! Toivio ja siitä pallo ei mene maaliin!
Haslerin jatkoa. Ei ole Zalanović! Ei osu! Se oli ehdottomasti kotijoukkueen vaarallisin tilanne. Nyt ei mitään vääriä otteita siellä Suomen pelaajilta eikä tule. Tulee hyviä otteita. Lappaan laittaa pallon 10 metriä itselle eteenpäin vai 5 metriä ja juoksee. Tulee edelleen. Yhä vain Lappalainen hienosti pelaa. Lappalainen aivan mieletön nousu. Syöttö maalille! 2-0! Se on siis Chelman ensimmäinen maajoukkueen maali hänelle. Aivan huikea nousu Lassi Lappalaiselta. Se pallo oli kuin magneetilla kiinni. Liechtenstein 0, Suomi 2. Vapauttava voitto Suomelle. Ei nämä pienempiä maita vastaan ole koskaan helppoja tehtäviä, mutta se tarvittava tehtiin. Areena ääriä myöten täynnä. Paikan päällä noin 16 800 jalkapallon ystävää. Ja se toiminen, anna mennä! Jäädä juuri! Oi, kun se on lähellä! Nyt vedetään kamera nurin. Rangaistuspotku Suomelle! Kyllä! Rankkari meille! Onhan siinä aivan selvä kontakti. Pilli on soinut pukki. Teemu Pukki osuu jälleen! Katsokaapa tätä ilman paitaa olevaa kunnia. Hän sekoaa. On syytäkin seurata. Siinä tulee loppuvihennys. Suomi on voittanut jälleen Kreikan. Suomi 1, Kreikka 0. Ei Suomi täällä häviä, ei kirveelläkään. Se unelma EM-lopputurnaus paikasta, se elää entistä lähempänä. Hyvä Suomi! Oi Suomi, oi Suomi, oi Suomi, oi Suomi, oi top-peli, me pelataan kotona. Niin ei tätä pelata yhtään mitään tänään. Ja jätkät on ansainnut sen pelaamalla. Asetelma tähän otteluun niin hyväksi kuin ne tällä hetkellä on. Nelinkertainen maailmanmestari Itali saapuu lohko ykkösenä kylään. Ja nyt katsotaan, pitääkö Ratinan taika. Ratina syttyy. Uudinen keskitys etualueelle. Aivan vapaana oma pelaaja. Aivan vapaana on Joona Toivio. Sensi laukaus ja Lukas Radetski! Hyvät naiset ja herrat, Luke on hereillä! Herra Jumala, mikä pelastus! Keskitys on hyvän näköinen ja Italia johtoon! Ei mahda mitään! Ciro Immobile osuu! Pukki menee nurin ja pallo pilkulle! Nyt olisi paikka tasoittaa Italiaa vastaan! Pukki! Väisänen ja valitettavasti tämä katsotaan nyt käsivirheenä Sauli Väisäseltä tämä blokki. Mitä ihmettä, osuuko edes käteen? Jorginho on varma pilkkujen apuja. Loikka tulee ja Radetski venyttää, mutta ei pysty torjumaan. Ei vai pysty. Italia hakee Ratinasta voiton. Suomi on edelleen kisapaikassa kiinni ja se kisapaikka on omissa käsissä. Tämä kattila porisee. Hieno on tunnelma. Suomen kannattajia tuhat kunta. Syöttö maalille 16 sisään ja se on 1-0. Pelitapahtumien perusteella ansaattu johto. Soiri, käsivirhe, erotuomari näyttää rangaistuspotkua. Voi herranen aika, mikä fiasko. Bosnia-Herzegovina 2, Suomi 0. Edelleen Bosnia myllyttää hullun lailla ja 3-0. Vajaa 58 pelattu.
tää menee tänään menoja. Anna mennä Jolle! Pohjapallo kittaa pallon putkien kautta! Häkki Jolle pohjapallo itseluottamukselle! Tärkeä maali! Pitäisikö noita päätä panna pensaaseen? Tästä otetaan varmasti oppiksi, tämä analysoidaan tarkkaan. Ja tosiaan taso on paljon nostettava, jos mennään Armenialta voitte saada. Hoitola huuhkaja, tämä olisi äärimmäisen lähellä EM-unelmaa joukkueen kannattajille ja pitkäaikainen unelma. Positiivista tässä Suomen huuhkajaryhmässä, että eihän tässä voi mitään muuta kuin hymyillä tällä hetkellä. Historiallinen päivä meille ja pelaajat tulee varmaan antaa kaikkensa tuo kentällä. Tervetuloa tämän historiallisen illan pariin. Tämä ilta, jos voitto tulee, se on elämän yksi odotetuimpia, upeimpia asioita. Taas pallo pankkii! Se on siinä! Mihin paikkaan saa Jesse Tuominen maajoukkojen uransa avausmaalin? Sairi ja vastaa pilkku! Suomi saa pilkun! Pukki on pallon takana. Pukki liikkeelle! 2-0! Nyt tainetaan aistia jotain historiallista on käsillä! Ja nyt saako jo toivoa? Saako jo uskoa? Veskari on jo ohitettu! Ja sieltä toinen! Pukki 3-0 ja ottakaa pääpeteliä! Unelma on täynnä! Suomi on arvokisoissa! Kyllä tää on ollut unelma pienestä pitäen, että se Suomi arvokisoihin, nyt me ollaan siellä. Nautitaan tästä, hei. Aivan fantastista. Voi jumalan pyssy. Tää on niin kova juttu, että en oo turhaa ollut jalkapallossa 60 vuotta. Sweet Caroline! Oh, oh, oh. Ei tätä voi käsittää todeksi. Me mennään kisoihin, me mennään kisoihin. Mä meen hautaa, sit kun mä meen, niin mä voin sanoa ennen hautaa menoa, hei, se eka kerta, se oli se kaikista makea. Se oli se kaikista makea. Mm. Pukki
karkuun. Pukki! Ja jälleen! Pukki on kyllä ollut Suomelle aivan äärimmäisen tärkeä. Ja näiden karsintojen 10. maali. Kreikka tasoittaa. Nyt on vähän löysää pelaamista Suomelta. Mutta tappiosta huolimatta ei se hymy varmasti kaipua. Suomi menee EM-kisoihin tästäkin häviöstä huolimatta. Tämä jengi usko siihen unelman toteutumiseen. Eikä pelkästään uskonut, vaan ne toteutti sen!